No niin, eli moro vaan taas kaikille. Sitä olisi tullut taas muutama paketti Kiinasta ja ajattelin tehdä unboxausvideon. Ekan meillä olisi tässä tällainen paketti. Sen mä oon jo valmiiksi avannut. Täällä meillä sitten on solumuovia kumirinksossa. Tulihan se sieltä. Eli tällainen alumiininen musta pieni kolmijalka. Mä voisin asentaa tän nyt kameran tähän, että pystyy nuo muut avata videolla. Joo, nyttenpä tää kamera olisi tässä kolmijalassa. Edelliselle kävi vähän huonosti. Tämä ei pitänyt ja lähti toi yksi näistä jaloista. Tein sitten tällaisen kuvauskahvan. Siihen saa taskulampun tolleen kierrottua. Tällaista ihan hyvää varmaan kuvata. Mutta joo, sitten seuraava paketti. Joo, siinä olisi sitten tällaista hiilikuituteippiä. Näillä on mukava teippailla vähän kaikkea. Sitten. Kutistesukkia. Näitä on tässä aika paljon. Näillä on mukava parantaa liitoksia. Juu. Ja sitten olisi näytön suoja panssareita. Kaksi kappaletta täällä. Meni tuo edellinen vähän rytöiseen kuntoon, niin piti sitten näitä tilata lisää. Siinä on ne kaikki puhdistusaineet. Joo, eipä siinä muuta. Se olisi seuraavaan videoon taas. Moro.